Tervetuloa Ylänne-visailuun, leikkimieliseen visailuun, jossa kysymykset ovat Yläneeltä tai Pyhäjärvi-seudulta. Jokaiseen kysymykseen on vihjeitä, 3 pisteen vihje, 2 pisteen vihje ja vielä 1 pisteen vihje, jossa on myös vaihtoehdot niin, että arvaamallakin pärjää. Merkitkää pisteet ylös ja viimeisessä diassa on sitten vastaukset ja katsokaa, miten pärjäsitte. Ei muuta kuin onnia visailuun. Ensimmäinen kysymys. Mikä joki laskee kuvan kohdassa Pyhäjärveen? 3 pisteen vihje. Joen alkulähde on Oripään vuotavan suolla. 2 pisteen vihje. Joki kulkee usean yläneläisen kylän läpi. 1 pisteen vihje. Joen nimi on A. Pyhäjoki, B. Heinijoki, C. Yläneenjoki. Kakkoskysymys. Mikä matkailukohde Yläneellä on kuvassa? 3 pisteen vihje. Se toimii Yläneen vanhan kansakoulun tiloissa. 2 pisteen vihje. Luontonäyttelyn lisäksi siellä pidetään leirejä ja luontokoulua, nykyään myös kunnanvaltuuston kokouksia. 1 pisteen vihje. Matkailukohteen nimi on A. Kuhankuonon tupa, B. Yläneen kunnantalo, C. Yläneen luontokabinetti. 3. kysymys. Kenen yläneläisen taiteilijan mökki näkyy tässä kuvassa ja on Elijärvellä? 3 pisteen vihje. Taiteilija on kotoisin Heinijoen kylältä ja asui kesät Yläneellä ja talvet Raumalla. 2 pisteen vihje. Hän on maalannut suuren osan Suomen koulujen käyttämistä maantieteellisistä kuvatauluista. 1 pisteen vihje. Taiteilijan nimi on Ylermi Ylitalo, Vihtori Ylinen vai Anton Salperi. 4. kysymys. Mikä kartano Yläneellä näkyy kuvassa? 3 pisteen vihje. Kartanon vieressä on Yläneenjoesta patoamalla syntynyt pieni järvi, jonka saareen on rakennettu lystitupa. 2 pisteen vihje. Kartanolla on 1800-luvulla ollut myös lasitehdas. Ja 1 pisteen vihje. Kartanon nimi on A. Björnin kartano, B. Yläneen kartano, C. Tourulan kartano. 5. kysymys. Mistä tornista käsin on tämä komea maisema kuvattu? 3 pisteen vihje. Sieltä näkyy Pyhäjärvi. 2 pisteen vihje. Torni on rakennettu kokonaan teräksestä. 1 pisteen vihje. Tornin nimi on A. Vanhan kartanon torni, B. Luontokabinetin näkötorni, C. Yläneen vesitorni. 6. kysymys. Mikä hautausmaa Yläneellä? 3 pisteen vihje. Hautausmaalle on haudattu vain 1 perheen jäseniä. 2 pisteen vihje. Hautausmaa sijaitsee uudessa kartanossa. 1 pisteen vihje. Hautausmaa on nimeltään A. Kaidanojan kalmisto, B. Salberin kalmisto, C. Ristinummi. 7. kysymys. Mistä löytyy kansalaissodan uhrin Ahti Jalosen muistomerkki? 3 pisteen vihje. Jalonen asui Nousiaisten Saksalan kylässä. 2 pisteen vihje. Muistomerkki on pystytetty suomaastoon suositun retkeilyreitistön varrelle. 1 pisteen vihje. Muistomerkki on A. Vaskijärven reitistön varressa, B. Pyhän Henrikin vaellusreitin varressa, C. Kuhankuonon reitistön varressa. 8. kysymys. Mihin Pyhäjärven matkailukohteeseen kuuluu tämä hieno hiekkaranta? 3 pisteen vihje. Kesäisin sen ravintolassa järjestetään suosittuja karaoke-tansseja. 2 pisteen vihje. Alue tarjoaa mökkimajoitusta sekä karavan paikkoja. 1 pisteen vihje. Matkailukohteen nimi on A. Kristalliranta, B. Kaunisranta, C. Valasranta.
9. kysymys. Kuka suosittu Yläneellä syntynyt laulaja näkyy kuvassa vasemmalla? 3 pisteen vihje. Hän piti yhdessä Heli Laaksosen kanssa runoillan juhannussunnuntaina 2019 Valasrannalla. 2 pisteen vihje. Hän on tangokuningas, jonka taustayhtyeenä on yläneläinen varjokuva. 1 pisteen vihje. Laulajan nimi on A. Turo Lento, B. Ville Mäkimattila, C. Kyösti Mäkimattila. 10. kysymys. Mikä tunnettu puutarha Yläneellä? 3 pisteen vihje. Puutarha juhlii tänä vuonna tasavuosia. 2 pisteen vihje. Sitä pitää yllä yhdistys nimeltä Anton Korvan kasvikerho. 1 pisteen vihje. Puutarhan nimi on A. Yläneen kartanon puutarha, B. Yläneen huvituksen puutarha, C. Yläneen museon puutarha. 11. kysymys. Mikä kuuluisa ranta Yläneellä on kuvassa? 3 pisteen vihje. Siellä pidettiin suosittuja juhannusjuhlia jo 50-luvulla. 2 pisteen vihje. Nykyään siellä on Turun seudun karavanyhdistyksen alue. 1 pisteen vihje. Ranta on nimeltään A. Valasaranta, B. Kallionokka, C. Pehkuranta. 12. kysymys. Mikä tunnettu kivi näkyy kuvassa talviasussaan? 3 pisteen vihje. Se seisoo Pyhäjärvessä lähellä rantaa. 2 pisteen vihje. Alueen kyläyhdistys on nimetty sen mukaan. 1 pisteen vihje. Kiven nimi on A. Ellin kuolemankivi, B. Jorvinkivi, C. Narvinkivi. Ja vielä oikeat vastaukset. 1. kysymys. Kuvassa Pyhäjärveen laskenut joki oli nimeltään Yläneen joki. 2. kysymys. Kuvan matkailukohde oli nimeltään luontokabinetti. 3. kysymys. Taiteilija, jolle tuo huvila on kuulunut, oli Vihtori Ylinen. 4. kysymys. Kuvassa oleva kartano oli Tourulan kartano. 5. kysymyksen maisemakuva oli otettu luontokabinetin näkötornista. 6. kysymyksen hautausmaa on nimeltään Saalperin kalmisto. 7. kysymys. Ahti Jalosen muistomerkki löytyy Kuhankuonon reitistön varresta. 8. kysymys. Hieno hiekkaranta kuvassa oli Kristallirannasta, joka aikaisemmalta nimeltään on ollut Lomasäkylä. 9. kysymys. Kuvan runoilija ja tangokuningas on nimeltään Kyösti Mäkimattila. 10. kysymys. Kuvan puutarha on Yläneen museon puutarha. 11. kysymys. Kuvan ranta on Kallionokalta. Ja 12. kysymys. Tämä kivi on nimeltään Narvin kivi.